No niin, täällä on Muumipoppa taas ja Minecraft. Tässä mulla on nyt tekeillään tämmönen NS-sanottu TNT-tykki. Tää ihan pitäisi toimia. Mä voisin näyttääkin oi vittu. Ai toi on nuke. Eikö? Voi hele. Varautukaa sitä räjähykseen. Se ei räjähtää. Eikö? Älkää välittäkö noista viesteistä, mitä tuolla tulee välillä. Se on vaan tämmöstä tää elämä. Älkää sitten ihmetelkö, kun vähän tämmönen mykkäpäivä tänään. Ja sitten tuossa muitakin ääniä kuuluu, niin ne on 2 mun pienempää veliä. On vähän riehut, älkää välitäkö kopauksista tai noista muista äänistä. Vähän lagi, mutta älkää välittäkö. Tää onkin, mä pelaan tällä hetkellä läppärillä, kun ei oo muuta konetta nyt millä pelata. Mä teen tässä nyt tän pommin, niin muutaman kerran näytän teille pommia. Pommi Veikko. Oi. Mutta tää ei lagaa nyt ihme. Ai niin, tässä on mun nukeräjäytyskin. Laitoin 2000 nukea. En muistanut kuvata, mutta tämmönen tästä tuli nukeräjähyksestä. Enää pitää laittaa TNT käyntiin. Käynnistetään. Vipu. Toimiikohan? Toimi! Sehän toimi! Voi ihme ja kumma on tapahtunut. Sammutetaan tämä täältä. Mulla on välillä käynyt siten, että kun mä oon yrittänyt tätä tehdä, niin mä oon vaan sen vahingossa aina pistänyt sen siten, että se ei niinku vaan tiputa niitä. Voi Jessus, täältäkin. Tähän ei saa sitten laittaa tähän kohtaan ei saa laittaa toista TNTtä. Se ei tipu tunne ja se räjäyttää tän koko hössäkän. Sitten tänne pitää laittaa vohvelit, näitä luukkuja. Vähän huonosti menee, mutta tässä on nyt taas pommi. Räjähti käsiin. Mä arvasin, että tässä käy jotain tämmöistä. Oh damn it. No nyt ne hajos ne. Tämmöstä se on, kun tätä Minecraftia pelaa. Aina ei mene kaikki oikein. Vois seuraavassa jaksossa näyttää teille minun ja sitten yksi homma, tää on tekkit. Minecraft-tekkit. Mitä mä nyt tässä pelaan. Mä en rukkaa pelata tavan Minecraftia. Tekkittiä pelaan useimmiten. Kyllä minä pelaan tavallistakin Minecraftia, mutta enemmän tätä tekkittiä. Tässä on minusta kaikkea enemmän näitä hauskoja juttuja ja se vaan ei iske mun päähän se tavan Minecrafti. Ja sitten mä laitan tähän tämmösen, että varmistan, että toimii. Ja sitten täältä. Tämä pitää laittaa uusi. Ja sitten tuo aivan lopuille. No.
lentämään jätkä. Tuosta niin ja sadam. Tää! Voi vitsi, mä oon tyhmää. Ja tää on sitten tämmönen pikkuvideo, että